Jaa, no niin. Tämä on niinku meidän ensimmäinen tämmönen ekstra seikkailu. Ei varsinainen prospektointi sinänsä, vaan itse asiassa mitä me ollaan niinku tekemässä? En minä tiedä mitä me ollaan tekemässä. Otettiin auto ja lähti vaan ajamaan. Joo, lähdetään katsomaan tuota tietä, että miten. Mennään sinne missä käytiin aikaisemmin Näröskalle. Katsotaan, että pääsikö se toista reittiä paremmin. Ja löydettiin tämmönen, meillä on välipysähdys tässä tien varressa, no se tie on tuossa mäen päällä, ei sitähän näy, mutta oli niin hienon näköinen rakka kivikko tässä, että ajattelin, että käydään vähän katsomassa mikä homma tämä on. On siinä Murkula poikin. Tuolla vastapuolella näkyy vähän kalliota. Siellä on ollut kas hauska käydä katsomaan, mutta en tiedä jaksaa kahtia tuosta hyppimään yli. On sen verran syvän näköisiä kuoppia. Joo, mutta tämmönen. Katsotaan vaan mitä tästä käy. No niin, tämmönen este tuli nyt. Sitten on vissiin vähän niinku rumpun kohdalta. Onko siellä rumpua ollut? Tää on vesi syönyt rummun kohdalta tuota maata. Se on tie romahtanut tuonne alas. Katsotaan miten Kiialla päästään. Hyvin meni. Juukalla on kyllä kovin pahenee, niin jännäks mennä. Joo, eli me aletaan lähestyä paikkaa, mutta tämä tie alkaa mennä koko ajan ryömmäksi ja ryömmäksi. Joo, eli tässä on tämmönen puinen rumpu, joka on vähän niinku, ei ole enää ihan hirveän hyvässä kunnossa, mutta kyllä kai sitten yli mennään. Katsotaan miten tässä käy. Tuossa on kuitenkin yksi poikkituki ja nuo koivun juuret on kasvanut tuohon. Ne on joko hyvästä tai huonosta, mutta vähän nakkelee vettä ja maisemat on kyllä komeat. Katsotaan. No niin, nyt tuli tämmönen monttu sitten. Aina täältä toista suuntaan pahemmalta. Häh? Aina pahemmalta täältä. Joo. Katsotaan miten tässä käy. Täällä alkaa olla kvartsia näköjään. Sää nyt ei oikein meinaa olla meidän puolella. Niin vaan meni yli. No joo, minä hyppään näkkiä tuonne autoon, ettei kastu. Nonni, päästiin perille. Just. Kovat oli reitit kyllä sinällään, että välillä vähän asetti haasteita tänne tuloon, mutta Joo, ei tänne ihan millään pikkuautolla tai päästä. semmonen hieman surrealistinen olo sinällään. Tästä ei pitkä aika mitään 1,5 kuukautta. Mitä tästä nyt on? Niin, eikö se ollut kesä-heinäkuu vai? Niin. Ja nyt on, mikä nyt on? Syyskuun alkuun. Syyskuun alku, niin no joo, se pari kuukautta sitten käyty viimeistään. Tai enemmän täällä käyty, vaan tuossa vähän matkan päässä. Mutta tuossa on tommonen komea pahta. Tästä alkaa tää kurvirakennelma, mitä käytiin tutkimassa silloin kesäkuussa. Ja täälläkin pitäisi ilmeisesti olla jotakin, tuossa näkyy joku lautakasa, että täällä jotakin actionia oli. Tuossa oli aikaisemmin tien varrella, niin uskokaa tai älkää, niin paskahuussi taas. Että täällä on jotakin actionia ollut, kun niitä huusseja rakennettu kovasti joka paikkaan. Että Veensolina tuolta kuuluu, että kyllä sillä jonkinnäköinen puro täytyy mennä. Vitsi, se on kapea tästä kohtaa.
Voi olla melkein. Näyttää siltä niinku tuossa, mikä näkyy tuo kallio menee noin, niin sen takatakin on vissiin mennyt virta joskus, kun on tuommoinen purehdu. Niin voi olla. Pikkusen tihkuttelee koko ajan. Välistä äsken tuossa matkalla tuli vähän reilummastikin, mutta toivon, että miten tässä käypi. Hetki ihmetellään ja sitten lähdetään johonkin ihmettelemään lisää. Vai ajetaanko me suoraan sinne alas ensin? Kyllä me käydään ensin kattoo vähän tuossa varmaan se epäilyt montut. Ja... Niin joo. Täällä on yllättäen kuuluu puhelinkin näköjään. Tuolla puolellahan se ei... Eihän se kuuluuko se tuolla silloin kesäkuussa? Vaihtelevasti. Niin. No ei se tässäkään koko aika kuulunut, mutta tässä just nyt näkyy kuuluvan. Ja en tiedä mistä tämä tie on tehty, mutta kovasti täällä on kvartsia näkyy. Tai tuo kvartsin oloinen kivi on tuossa. Ja. Tuo näyttää kalliolta tuokin. Tässä ojassa kyllä tosi kapea kohta. Tosi syvä. Tämä on mielenkiintoinen. Löysimme tänne. Paikalle oli vähän jännä ylitys taas tuossa. Onneksi löytyi vanha silta, joka rakennettiin uudelleen. Se oli tulva vienyt. Tässä löydettiin paikkoja. Tuolla on rännitelty. Tuolla mäessä näkyy. Ja sitten, missä se oli? Niin tässä. Tässä on rännitelty. Ja me seistään tämmöisen ilmeisesti kallion nokan päälle. Ja tää on aivan huima homma, kun tässä on... Tuossa on leiripaikka, sekin tässäkin on leiripaikka, mutta... Tää on aika hieno, kun täällä on suoraan tässä kalliossa näkyy tämmönen... Just tuo näyttää kvartsilta. Tommonen kvartsihalkeama. Ja niitä oli toinenkin jossakin tuolla. Tästä se on mahdollisesti lähtenyt kullat liikkeelle tuonne alemmas. Jostakin tämmöisestä näistä rinteistä, mistä sekin onkin sahannut se läpi. Ja tuolla muuten näkyy tommonen jumalaton kvartsinpalanen taas tuolla. Voitaisiin ehkä käydä katsomassa lähempääkin sitä kohtaa. Otetaan vaan vähän valokuvia. Ja sitten en tiedä mitä tapahtuu. Mutta tää on kyllä jännä keskellä uomaa tämmönen kallionnokka. Tuossa on ihan ymmärrettävästi yritetty kaivaa tuonne rihlapuolelle. Niin kuin pitääkin. Jotakin on tehty oikein, mutta muuten tämä on kyllä taas tämmönen ihmeen työmaa, että on aivan mystisesti kaiveltu. Että en tiedä mitä tässä on niin oikeasti tapahtunut. Tää olisi kyllä ehkä voisi olla mielenkiintoinen piippaamalla käydä tsekkaamassa raot täällä. Onko täällä isompaa nöyliä? Taas tämmönen iso kvartsinöyli. Tätä on aika lähellä tässä, missä aiemminkin touhunneet. Se on hienosti tuolla toiselta puolella pyöristynyt. Tai olla merkkejä kullasta siinäkin vässä kyllä. Ruokatauko. Käytiin käveleskemässä pitkä pätkä. Mitähän siinä olisi pari kilsaa? Ja puolet jäi sinne. Puoli kilsaa tuosta vielä siitä, tai no siitä nyt ei ollut varmaan kilsaa enää eteenpäin missä käytiin. Ei vaan muistanut videota kuvata siitä paikasta, jonka nimeä me ei oikeastaan edes tiedä mikä se. Meillä on oma koodinimi sille, mutta ei tätä sen vielä meidän salaisuudeksi. Mutta joo, tehdään pikku ruokatauko ja sitten lähdetään käymään tuolla alhaalla, missä käytiin silloin heinäkuussa. Napsitaan siltä pari valokuvaa vielä. Muutenkin ihmetellään siellä ja sitten tullaan takaisin tänne ja mennään tuonne vähän tutkimaan tarkemmin vielä. Vesieste. Ja nyt ei tiputeta kameraa sitten. Eihän se ollut paha. No ei, kyllä me tiedettiinkin, ettei se ollut paha, kun me äsken käveltiin tästä ohi. Takaisin tullessa kattoo, onko se mitään. Eli me ollaan täällä paikassa taas, jos muistatte, tai joten me laitetaan sen linkin sinne ylös, niin jos ette tiedä mistä puhutaan, niin käydään valokuvaamassa näitä paikkoja täällä. Että kun nyt... Niin no, ehkä tästä nyt voi jo päätellä, että Janne on vissiin jonkinnäköisen valtaushakemuksen tänne laittanut. Niin
sensoreja se pois, jos ei Janne sanoo, että ei saa sanoa, mutta niistä sanottiin, niin sen takia mä käyn valokuvaamisen näitä. Takuita varten. Ei pääse kukaan valittamaan, että nämä on Jannen sotkuja, vaan nämä on aikaisempia touhuja. Joo, täällä me ollaan täällä. Niin vaan päästiin autolla tänne. Aivan tuohon viereen. Nyt pitäisi ylittää tämä silta taas, joka oli vähän jännä viimeiskin. Tehdään sillä lailla, että mä laitan kameran pois, mä tarvitsen 2 kättä. No niin, me ollaan täällä tutulla paikkaa, missä nähtiin tämä ränni silloin heinäkuussa. Nyt me Janne repi sen tuolta. Varoitte, että minua on kiveksille lyö sillä. Se on tehty tälleen jännästi tämä ränni, että siinä on 2 lautaa tuossa pohjalla. Ei ehkä maailman fiksuja, se oli näkee tosi laho, se niin leviää kappasi vähän naulat paljon tuolla. Ja se tää on ollut täällä melko kauan, kun toinen pää on ihan pohja ja puhki. Mutta tää on aika hazardin ränniviritys kyllä siinä mielessä, että on keskellä tommonen ura. Sillä kultaa yhtä, ei varmaan enää. Mutta siinä täytyy vähintään olla melko hyvä tiivistesauma tai joku olla tässä. Mutta tääkin on mitään tuo näyttää 200 leveältä. Karkeasti arvioituna. Se on varmaan. Mutta joo, aika erikoinen homma, että tälleen tehty. Ja sitten kun se on vielä tuollaista lyhkäistä lauvoista, että se ei ole tehty koko pitkästä. Se itse asiassa taitaa olla paneelia tuo kylki, onko? Siinä näkyy tuo miksi sanotaan? Tuo, mikä se on se? Sillä on joku nimikin, pontti. En minä muista, Tähän ei ole ainakaan haaskattu turhaa aikaa tämä. No ei, se on kyllä melko alkeellisen näköinen viritys oli tuo ränne. Joo, me kierreltiin näitä monttuja tuossa uudelleen. Ja sää näyttäisi ainakin vähän kirkastuneen. Ei ole nyt hetkeen satanut. Ei tupi. No, joo. Semmoinen ruska keli just huomasin. Alkaa koivut olla keltaisena jo. Kultaisena. Joo. Lähdetäänpäs menemään taas eteenpäin. No, tämä onkin tuttua maisemaa ja heinäkulta, niin eipä tästä hirveästi lisättävää. Vai oliko Jannelle jotakin uutta tullut mieleen näistä paikoista? Lähinnä, että on sitä joskus joku jaksanut täällä olla touhuamassa, että ei enää nyt päivässä tuu tämmöiset montut. Ja joo, ei. Jännä nähdä mihin sitten tässä kunhan itse aloittelee tuolla vähän matkan päässä, niin mitä sitä tapahtuu. Tämähän on tämmönen vaikeusaste täyskymppi. Joo, tää on. Pääkallo leveliä on kyllä tämä seutu, että joo, pitää olla taidot huipussa ja kalusto huipussa ja jaksaminen huipussa. Tää on niin kaikin puolin vaativa. En tiedä. ei ole välttämättä ihan semmonen vasta-alkajan niinkö apaaja kuitenkaan. Joo, ei ehkä sinänsä. Tai no en mä tiedä, kyllä mä en kannustan tutkimaan, mutta kyllä kannattaa varata siihen, että joutuu melko kovasti töitä tekemään tänne tulleen. Lemmenjoki nämä, ne on semmoista 5-levelin touhua ehkä, ja on siellä helpompaakin seutua, niin kuin mitä me kaivan, niin sehän on aivan easy peasy, kun se on niin matala ja kuivaa maata. Mutta tämä on syvää, ihan helkkarin kivistä, ja kultaakin todennäköisesti ihan hirveästi niin kuin massaan nähden, mutta sehän tässä nyt aletaan selvittelemään sitten, että paljonko sitä nyt oikeasti, kyllä tämä on niin kuin silleen lupaavan näköinen paikka. Täällä on paljon semmoisia mielenkiintoisia, sanotaanko koloja, mitä on hyvä kaivella ja tutkia. Että täällä on vähän kummallisesti kaivettu näitä, että nämä on vähän tälleen randomina vejetty, sanotaanko näin. Mutta joo, en tiedä. Kai me vissiin lähdetään nyt takaisin ylös. Joo, kyllä me täällä ollaan nyt hommat hoidettu ja palataan tuonne leiripaikkaan ihmettelemään. Joo, semmonen päivitys, että kello alkaa olla sitä vertaa, että me ruvetaan lähtemään kotiin ja kun meillä oli niitä ylityshaasteita tuossa, niin Janne löysi tuosta tien varrelta tommosen lankunpätkän, josta on vähän mukaan tarvetta, niin saadaan renkaan alle tukea. Joo, me ollaan jossakin... Missähän me oikeastaan ollaan? Jossakin me ollaan. Joo, mutta joo. Kerätään kamppeet ja lähdetään menemään. Tää oli vähän tämmönen lyhkäisempi homma nyt, mutta sitäkin mielenkiintoisempi toisaalta tietyssä mielessä.
Katsopa vielä, jos tulee tossa jotakin jännää, niin joskus asiat vaan rupeaa vaivaamaan. Ja me päätettiin, että me tultiin kuitenkin tänne vielä. Et ei vaan jää vahingossakaan vaivaamaan tämä paikka. Otetaan muutama vaskoolillinen jostakin. Paistellaan ehkä makkarat ja tuo Janne teki just vaskauspaikan. Saadaan siitä. Siinä vaskaili nyt vaan keksiä, että mistä. Niin meillä ei ole mitään ämpäriä mukaan, niin joutuu vaskoili kerrallaan kantaa. Mutta se ei nyt ehkä haittaa. Mä en tiedä, pitääkö... Tuosta niin paljon maata saa irtikään. Se on kyllä totta. En tiedä, pitääkö me eka ottaa tuolta, mistä onkin kaivettu ja katsoa, onko siinä mitään. Saekuura yllätti. Tää vähän katsoo, jos se vähän heittäisi satamasta. Yksi hengetön löytynyt. No, se oli ekassa vaskoolissa, nyt kolmas vaskooli on tuossa. Sitä ei tiedä mistä, mitä siinä on. Oletko tuo Mitä? hankala nyt sillä isolla lapiolla, että seuraavaksi siirrytään siihen pikkulapioon. Joo. Jos sitten se Se 10 vaskoollista, Monta? 10 kaiken kaikkiaan saadaan, niin meidän sitten joku ajatus. Joo. Joo, just oli sanonut, että jos tää ei heitä tämä sae pois, niin en tiedä, pystyykö tässä kauheasti olemaan. Nimittäin kun mulla on hajossa saettakin. Se meni keskeltä kahtia. Kastun saman tien. Joo, vaskataan tuossa vanhassa jonkun vanhassa montussa. Ja tuo maa oli silleen aika mielenkiintoista. Siinä oli vähän rautahiekkaa ja helvetin isoja kiilteen palasia. Jotakin. Oikein tiedä, että mitä se oli, mutta katin kullalta se näytti. Semmoisia joskus Antti vainaa jemmoissa. Niin joo, niitä isoja levyjä. Niin. Ja tuommoista niinku melkein kultamainen tuo, että en ole kyllä muualla oikein sitten. Joo. Jotakin kiillettä se on vaikea sanoa mitään. Tai isoja palasia, niin kuin peukalonpään kokoinen oli se about se käskyn löyty. Ja niitä oli 3, muistaakseni 3 siinä vaskoolissa. Me heitin ne muut tietenkin menemään, ei se niin jännää ole. Mutta... Joo, nyt se näyttäisi vähän rauhoittavan tuossa pikkusen, katsotaan. Saatiin tulet pystyyn tuota. Saadaan makkaraa paistella ja vähän kuivatella ja lämmitellä. Kello on varmaan jotakin ihan saatanan paljon. Olisiko tuo 8? Varmaan lähempänä, joo. Just nyt ei saa sinänsä. Se saa muutaman vaskoollisen. Montas nyt on? 3 vai 4? 3. Niin siinä on 2 hengetöntä näkynyt. Ne on kyllä niin pieni, ne on jossakin siellä, mutta tuskin edes erotatte. Itse asiassa minäkään näe erota niitä. Jossakin ne siellä on. Mutta ne oli ihan hemmetin pieniä. Mutta ei se tyhjää maata täällä vissiin ole. Vielä on vähän vaikea sanoa, ne on kyllä niin pieniä. Pitäisi saada yksi semmoinen selkeä merkki, että semmoinen, joka silmällä erottaa, kun ne on vaan semmoisia epämisiä pisteitä, jotka on kellertäviä eikä liiku, kun vettä huljuttaa niitä ympärille. Kuitenkaan ei ne ole pohjassa kiinni, me kokeilin, ettei niin kuin käy kuin viimeksi. Se oli se yksi perkele siellä pohjassa kiinni, mitä pitkään katsottiin. Ei ollut. Että kyllä ne jotakin painavaa keltaista ainetta on. Että... Meinas olla tämä tulee sytyttäminen vähän tämmöisellä kelillä. Koko päivän satanut vettä, niin kaikki on märretty. Mutta lopulta se vaati yhden tulitikun ja yhden miehen. Ei se nyt sen vaikeampi lopulta ollut. No joo, okei, 2 tulitikkua. Ei puhuta siitä toisesta. Se tipahti. No joo. Katsotaanpa kohta, mitä niin se vielä syömälle kaivaa vai? No joo, kun me alan konttaamaan sinne montun reikään tuota ja pikkulapiolla ottaa siihen. Näkyykö niitä? Ne oli kyllä ihan helekkarin pieniä, mutta kyllä ne siellä jossakin oli. Onko tuossa yksi? Ei kun ei. Minkä tuommoinen painava tuossa? Ei se on iso kyllä on. Lähti se rikki. Mutta siis ne on ihan vaan pisteitä. Ne on oikeasti pieniä. Toinen tuli, tai eka tuli silloin heti ekasta vaskoillesta ja tämä toinen tuli nyt tuosta viimeisestä. Se oli vielä pienempi kuin se. No. On siellä jossakin. Uskokaa tai eläkää, mutta on siellä 2. No niin, tämmöisestä paikkaa siellä on nyt kynsiä. Tää vanha monttu jonkun koska liian tekemään. Varmaan apat samaa aikaa kuin ne siellä toisessa paikkaa. Katsotaan nyt mitä sieltä löytyy. Kyllä tässäkin on töitä tehty, mutta en tiedä. Jännä nähdä, että mitä tätä. Koska mikä tässä ihmetyttää koko ajan, että kun se on näin rinteessä täällä mäessä, että miksi tuonne pohjalle on yritetty ankkerammin.
Se toki myönnettäköön, se ei varmasti helppoa ole, mutta kyllä sinne minun mielestä olisi pitänyt vähän aggressiivisemmin yrittää kuitenkin. Ei sitä kultaa tällä lailla kaiveta mäestä. Tai no, toisaalta onhan sitä kukkuloiden päällekin. Joo. Mitä nyt tulee? Tuommoista vaaleajauhoa. Onko se pelkkä, onko se niinku kerros vai joku kasa vai? No tämmönen kerros, niin palakuu voisin sanoa. Jännää. Sitä aikaisemmin tuli pikkusen, mutta ei kauheasti. Joo, katsotaanpa mitä paljastuu tuosta. Täällä on tosiaan kvartseja, näkyy ihan hyvin. Isoja möykkyjä, mutta kauhean painavan olosia nämä kivet ei ole sille. Se on ne painavia, mutta kun ne ei ole painavan olosia, jos tiedätte mitä tarkoitan, niin niitä ei ole kauhean tiheitä. On kovin tämmöistä, jotenkin semmoista höttösen olosta. Jos miettii vaikka Kaarialla, niin siellä melkein joka kolmas kivi on semmoinen. En muista mitä se musta kivi on, mutta sehän on ihan saakelin painamaan ainetta se. No se kapporaa vai mitä pirua se oli, mutta jotakin se on kuitenkin. Se painaa ihan kuin syntirä. Koska tuo kallio täällä tuommoinen sitten, kun se... Niin se voi. Niin tuo vähän muistuttaa itse asiassa sitä Tuntsan tuhkaa melkein. Eikö? Toki tuo kostea. Se oli ihan kuiva. Tää on tämmöstä aika sepeiliä, että onko se... Niin mennä katson kalliota. Niin. Jaa. Onko sinne pyöreä kiviä yhtään seassa? Onko sinne kiviä seassa ylipäätään? Kyllä tuolla jotakin. Joo. Eipä siitä katsota mitä paljastuu. Vähän erikoinen tämä meidän tuli, mutta kyllä mitään. Änihkeästi näitä polttopuita vaan tässä. Ei oikein uskalla kaataa eikä katkoa mitään, noita mitä matoja runkoja vaan löytyy maasta. Joo, mutta tässä alkaa olla aika tämmönen mahtava syystunnelma. Alkaa olla aika hämärä jo näin Lapin yöksi tai Lapin kesäyöksi tänne syksyä. Nyt on syyskuu pitkällä, tai no ei sen pitää pitkällä ole, mutta kuitenkin tässä alkoi vähän kylmä tulla, kun vaskaili tuon 4. vaskollisen rautaa siinä on, mutta ei se kyllä kultaa oikein. Janne meni hakemaan 5. tuolta ja sitten me vaihdetaan paikkaa. Koitan tuosta ihan läheltä, tuosta pohjalta tuota suoraan ja katsotaan, että mitä siinä, kun siinäkin on näkyy kaiveltu kuitenkin. Mitä ne on kaivellut siellä oikein? Joo, kello on tosiaan niin varttiin 9 ja ajateltiin tästä. Ei jääty tekemään sitä viimeistä 5 vaskausta, alkaa olla jo niin hämärää, että pakko lähteä. Niin Janne vielä napottelee tuosta yhdestä lauasta, joka pelastettiin tuolta vähän nauleja pois, ettei, kun me lyödään tuon sinne siltaan tai niihin rumpuihin vissiin. Vähän avuksi. Joo. Tämä oli tämmönen, katsotaan miten tässä loppumatkasta käy, että pysytäänkö me vielä auton kanssa. No tiellä varmaankin, mutta pysytäänkö tien päällä vai upotaanko tien sisään, niin se on vielä jää nähtäväksi. Ei tämä kovin kummonen tie ole, kyllä sitä pitkin pääsee. No niin, me ollaan tässä missä tämä juurihomma oli, niin Janne aikoo nyt lisätä lauan, pitää vaan keksiä se oikea kohta. Että... Kuinka läheltä tuota reunaa se mennä sitten? Vai onko se vaan tästä suoraan niin kuin? Oho. No niin. Taisi olla viimeinen töissä. Noin 2 tuntia siinä meni, kun päästiin pois sieltä tieltä, mutta se ihan hirveän nopea. Mitä se on 20 jotakin kilsaa reilu pitkä. Se on tunti 10 kilometrin tuntivauhtia vaan. Joo, sitten seuraava stoppi vissiin Kemijärvi.